To write. Kirjoittaa. To write. Kirjoittaa. I write a letter. Minä kirjoitan kirjeen. I write a letter. Minä kirjoitan kirjeen. You write an email. Sinä kirjoitat sähköpostin. You write an email. Sinä kirjoitat sähköpostin. She writes a report. Hän kirjoittaa raportin. She writes a report. Hän kirjoittaa raportin. We write an article. Me kirjoitamme artikkelin. We write an article. Me kirjoitamme artikkelin. You write notes. Te kirjoitatte muistiinpanot. You write notes. Te kirjoitatte muistiinpanot. They write a novel. He kirjoittavat romaanin. They write a novel. He kirjoittavat romaanin. It writes. Se kirjoittaa. It writes. Se kirjoittaa. Do you write an email? Kirjoitatko sinä sähköpostin? Do you write an email? Kirjoitatko sinä sähköpostin? Does she write a report? Kirjoittaako hän raportin? Does she write a report? Kirjoittaako hän raportin? Do you write notes? Kirjoitatteko te muistiinpanot? Do you write notes? Kirjoitatteko te muistiinpanot? Do they write a novel? Kirjoittavatko he romaanin? Do they write a novel? Kirjoittavatko he romaanin? Does it write? Kirjoittaako se? Does it write? Kirjoittaako se? To read. Lukea. To read. Lukea. I read a book. Minä luen kirjan. I read a book. Minä luen kirjan. You read the newspaper. Sinä luet sanomalehden. You read the newspaper. Sinä luet sanomalehden. She reads an article. Hän lukee artikkelin. She reads an article. Hän lukee artikkelin. We read a novel. Me luemme romaanin. We read a novel. Me luemme romaanin. You read a magazine. Te luette lehden. You read a magazine. Te luette lehden. They read the news. He lukevat uutisia. They read the news. He lukevat uutisia. It reads the text. Se lukee tekstin. It reads the text. Se lukee tekstin. Do you read the newspaper? Luetko sinä sanomalehden? Do you read the newspaper?
Luetko sinä sanomalehden? Does he, she read an article? Lukeeko hän artikkelin? Does he, she read an article? Lukeeko hän artikkelin? Do you read a magazine? Luetteko te lehden? Do you read a magazine? Luetteko te lehden? Do they read the news? Lukevatko he uutisia? Do they read the news? Lukevatko he uutisia? Does it read the text? Lukeeko se tekstin? Does it read the text? Lukeeko se tekstin? To love. Rakastaa. To love. Rakastaa. I love you. Minä rakastan sinua. I love you. Minä rakastan sinua. You love your family. Sinä rakastat perhettäsi. You love your family. Sinä rakastat perhettäsi. He, she loves the dog. Hän rakastaa koiraa. He, she loves the dog. Hän rakastaa koiraa. We love nature. Me rakastamme luontoa. We love nature. Me rakastamme luontoa. You love traveling. Te rakastatte matkustamista. You love traveling. Te rakastatte matkustamista. They love each other. He rakastavat toisiaan. They love each other. He rakastavat toisiaan. It loves music. Se rakastaa musiikkia. It loves music. Se rakastaa musiikkia. Do you love your family? Rakastatko sinä perhettäsi? Do you love your family? Rakastatko sinä perhettäsi? Does he, she love the dog? Rakastaako hän koiraa? Does he, she love the dog? Rakastaako hän koiraa? Do you love traveling? Rakastatteko te matkustamista? Do you love traveling? Rakastatteko te matkustamista? Do they love each other? Rakastavatko he toisiaan? Do they love each other? Rakastavatko he toisiaan? Does it love music? Rakastaako se musiikkia? Does it love music? Rakastaako se musiikkia? To live. Asua. To live. Asua. I live in Finland. Minä asun Suomessa. I live in Finland. Minä asun Suomessa. You live in Helsinki. Sinä asut Helsingissä. You live in Helsinki. Sinä asut Helsingissä. He, she lives in an apartment building. Hän asuu kerrostalossa. He, she lives in an apartment building. Hän asuu kerrostalossa. We live in the countryside.
Me asumme maaseudulla. We live in the countryside. Me asumme maaseudulla. You live in the city. Te asutte kaupungissa. You live in the city. Te asutte kaupungissa. They live together. He asuvat yhdessä. They live together. He asuvat yhdessä. It lives in a nest. Se asuu pesässä. It lives in a nest. Se asuu pesässä. Do you live in Helsinki? Asutko sinä Helsingissä? Do you live in Helsinki? Asutko sinä Helsingissä? Does she live in an apartment building? Asuuko hän kerrostalossa? Does she live in an apartment building? Asuuko hän kerrostalossa? Do you live in the city? Asutteko te kaupungissa? Do you live in the city? Asutteko te kaupungissa? Do they live together? Asuvatko he yhdessä? Do they live together? Asuvatko he yhdessä? Does it live in a nest? Asuuko se pesässä? Does it live in a nest? Asuuko se pesässä? To call, to play an instrument. Soittaa. To call, to play an instrument. Soittaa. I play the guitar. Minä soitan kitaraa. I play the guitar. Minä soitan kitaraa. You play the piano. Sinä soitat pianoa. You play the piano. Sinä soitat pianoa. She makes a phone call. Hän soittaa puhelimella. She makes a phone call. Hän soittaa puhelimella. We play the drums. Me soitamme rumpuja. We play the drums. Me soitamme rumpuja. You play the violin. Te soitatte viulua. You play the violin. Te soitatte viulua. They play in the orchestra. He soittavat orkesterissa. They play in the orchestra. He soittavat orkesterissa. It plays music. Se soittaa musiikkia. It plays music. Se soittaa musiikkia. Do you play the piano? Soitatko sinä pianoa? Do you play the piano? Soitatko sinä pianoa? Does she make a phone call? Soittaako hän puhelimella? Does she make a phone call? Soittaako hän puhelimella? Do you play the violin? Soitatteko te viulua? Do you play the violin? Soitatteko te viulua? Do they play in the orchestra? Soittavatko he orkesterissa? Do they play in the orchestra? Soittavatko he orkesterissa? Does it play music?
Soittaako se musiikkia? Does it play music? Soittaako se musiikkia? Most expensive. Kallein. Most expensive. Kallein. Bonus card. Bonuskortti. Bonus card. Bonuskortti. To make a deal. Tehdä kaupat. To make a deal. Tehdä kaupat. At the same time. Samalla. At the same time. Samalla. Device. Laite. Device. Laite. Warranty certificate. Takuutodistus. Warranty certificate. Takuutodistus. Pastry. Leivos. Pastry. Leivos. Receipt. Kuitti. Receipt. Kuitti. Adjectives. Adjektiivit. Adjectives. Adjektiivit. Brand new. Upouusi. Brand new. Upouusi. Scalding hot. Tulikuuma. Scalding hot. Tulikuuma. Soaking wet. Likomärkä. Soaking wet. Likomärkä. Completely full. Täpötäysi. Completely full. Täpötäysi. Ancient. Ikivanha. Ancient. Ikivanha. Ice cold. Jääkylmä. Ice cold. Jääkylmä. Bone dry. Rutikuiva. Bone dry. Rutikuiva. Totally empty. Typötyhjä. Totally empty. Typötyhjä. Very last. Vihoviimeinen. Very last. Vihoviimeinen. Completely alone. Ypöyksin. Completely alone. Ypöyksin. Pitch dark. Pilkkopimeä. Pitch dark. Pilkkopimeä. Pure white. Vitivalkoinen. Pure white. Vitivalkoinen.